No niin, se olisi kaffen aika sitten ja laitetaan tosta sitten. Kaffe sitten tulemaan. Tosta sitten kaffet tulille. Nyt saadaan taas kaffetta kohta. Ei muuta kuin kaffille, ja huomasin tuossa hetki sitten, että ulkona on satanut lunta. Nyt se ei näytä sinne valkotasapainoon aika semmoinen, että ei tarkenna sinne heti sinne, että mitä siellä, kun lunta näkyy olevan maassa, niin ei oikein tarkentanut sinne, että valkotasapaino meinas tulla siihen sitten näyttämään siihen. Niin. Kohta tulee sitä kuuluisaa kultaista nestettä, joka pitää miehen tiellä tuhansia kuppeja, saa asfaltsaa niitä niellä, kun minä olen se rekkamies, joka kulkee maantien pintaan. Tuhansia kuppeja, kun niitä kiskoo naamariin, niin pitää olon virkeä. Miten se laulu menee? Voisi vähän keksiä sitä uutta rekkamieskappaleista uusia biisiä. Eli tuhansia kuppeja, kun niitä naamariin juon. Ja tämmöstä. Mutta ei tässä sen laulun tunnelmi. Mä odotan tästä kahvit ja tämmöstä tähän aamuun. Pitäkää lippu korkealla, jos ei ne vieläkään tähän päivään mennessä ne omat ei, jos ei ne omat riitä, niin sille mä en voi mitään. Ja sieltä sitä kultaista nestettä tulee ja näihin kuviin, näihin tunnelmiin. Ketään ei kiinnosta.